Oho, nyt köysikin karkas jo. Mee vaan sinne seuraavat, kyllä se tulee. Filmaa, mee sitten. Hyvin menee. No mennä vaan. GoPro-video. Sinne vaan. Ai liian kova, jarrutat kengillä tietysti. Siihen... Ei, kun siinä on köysi nyt, meet sinne niin ja jarrutat vaan... No sit meet kyykkyyn. Hyvä. Hyvin menee. Kyllä tällaisesta peffamäestä kannattaa maksaa. Peffamäestä. Tämähän oli Extreme Traili. Tuleeks sieltä ketään ei tule? Mä yritän ottaa yhden twiittikuvan tästä. Mee vaan sinne alaspäin. Tuli. Koko ajan on kuvannut.
Strike.